Moro, mä oon ja tässä tulee muutama sananen siitä, mikä mahtaa olla oikeudenmukainen palkka työntekijälle. Tai pikemminkin siitä, miten osa poliitikosta kuvittelee, että he voi mikromanageroida palkka- ja työmarkkinaa aiheuttamatta merkittävää haittaa. Nimittäin, SAK on eduskuntavaalitentti oli tuossa viime viikolla ja kuuden puolueen puheenjohtajista oli paikalla vastaamassa yleisön kysymyksiin. Ja erässä vaiheessa sitten paneelijuontaja Maria Pettersson kysyi kysyi tuolta panelisteilta, että mikä mahtaa olla oikeudenmukainen palkka täysi aikaisessa työsuhteessa olevalle työntekijälle. Ja vastaukset oli moninaisia. Lähimpänä totutta oli kokoomuksen Kai Mykkänen, joka sanoi, että no se on Tessin minimi. Palataan siihen ihan kohta. Esimerkiksi pääministeri Marin sanoi, että 3000 euroa kuukaudessa. Vihreiden Maria Ohisalo sanoi, että 1500 euroa kuukaudessa. Lee Anderson sanoi, että 12 euroa tunnissa ja perussuomalaisten Riikka Purra, että no niin paljon, että ei tarvitse sosiaalitukia. Ja jokainen näistä vastauksista on ikävä kyllä väärin ja osoittaa sen, kuinka heikosti jopa puoluejohtajisto on kärryillä siitä, miten palkat muodostuu vapailla markkinoilla ja miten niiden täytyy muodostua vapailla markkinoilla tai tapahtuu karmeita asioita. Nimittäin, jos esimerkiksi pääministeri Marinin visio 3000 euron palkasta per kuukausi toteutuisi jonkinlaiseksi minimiksi, joka asetettaisiin tuolta Norsulutornista Norsu tai, tai eduskuntatalosta käsin, niin mitä se tarkoittaisi? Tarkoittaisiko se sitä, että heillä, jotka on aikaisemmin tienannut alle kolme tonnia, niin palkka nousee 3000 euroa? No ei tietenkään, vaan se tarkoittaa sitä, että nämä ihmiset jää työttömäksi, koska oikea palkka äh, työstä ei ole se, mitä pääministeri sanoo, tai mitä eduskunnasta sanotaan, tai, tai mitä ö, tyhjiä lupauksia ö, äänestäjille vaalien alla antavat poliitikot lupaa. Oikea palkka, ainoa oikea palkka täysiaikaisessa työsuhteessa olevalle työntekijälle, tai kenelle tahansa muullekin työntekijälle, on se, minkä asiakas maksaa. Se on ainoa mittari mitata sitä, mikä on se oikea palkka. Asiakkaan ö, taskusta täytyy saada sen verran rahaa, että yritys pystyy kuolettaa investoinnit, pystyy, jää pikkusen katetta tuota, viiva alle, pystyy maksamaan sivukulut, palkat ja niin edespäin. Jos asiakkailta saatava raha ei kata näitä tuota, kuluja, niin silloin joku joutuu työttömäksi tai joku joutuu tekemään vähemmän duunia. Ja tämä näiden poliitikkojen, kaikkien suomalaisten poliitikkojen täytyy vihdoin ja viime ymmärtää. Norsulutornista asioita säätämällä saadaan aikaan vain täystuho, saha-aikaan työttömyyttä, tuomitaan osa suomalaisesta pitkäaikaistyöttömyyteen ja niin edespäin. Ja mä selitän vielä. Jos sun tekemän työn lisäarvo on vaikkapa 15 euroa tunnissa, niin jos pääministeri Marin päättää, että sulle pitääkin maksaa siitä duunista 20 euroa, niin se ei tarkoita sitä, että sun palkka nousee 20 euroa tunnissa, vaan se tarkoittaa sitä, että sä saat kenkä. Näin se menee, näin hyvin yksinkertaista se on. Ja sen takia on niin äärimmäisen vaarallista, kun poliitikot rupeaa puhumaan minimipalkoista tai siitä, kuinka paljon heidän mielestään kenenkin tulisi tienata. Ainoa oikea tapa päättää se, että mikä on oikea palkka, on vapailla markkinoilla työnantajan ja työntekijän sopimana. Ja siinä sitä ennen todennäköisesti ää, työnantaja sopii asiakkaan kanssa, että paljonko asiakas on valmis siitä duunista lopulta maksamaan. Toinen asia, mikä tässä paneelissa tuli esiin, oli tämä. Saako tähän lyhyen kommentin? Siis mä en saisi tätä, tätä niin perustuloajatteluun lähtökohtaa siitä, että meidän pitäisi siirtää yhteiskunnan maksettavaksi työn antajan niin ja pohja. Eli minä en kannata perustulomallia. En missään nimessä. Tässä edelläkin kerrottiin jo, Sanna kertoi syitä, miksi tämä on ongelmallinen. On myös korkea aika luopua semmoisesta ajatuksesta, että, että jos meidän sosiaaliturvajärjestelmä ja työmarkkina, palkkamarkkina toimisi joustavasti, dynaamisesti, että, että, että palkan, pienen palkan päälle maksetut sosiaalituet olisi jonkinlainen tulonsiirto työnantajille, koska näinhän ei ole. Jälleen kerran, jos ää, tuota, ei ole varaa maksaa tiettyä palkkasummaa, tietystä työstä, niin vaihtoehto ei ole se, että, että palkka nousee, vaan se, että tämä työntekijä joutuu työttömäksi. Hänet tuomitaan työttömäksi jopa pitkäaikaistyöttömäksi. Ja siinä mukana tulee kaikkea sitä pahaa, mitä työttömyys ihmisessä saa aikaan. Syrjäytymistä, päihdeongelmia, mielenterveysongelmia ja niin, edespäin, ja niin edespäin. Me ei voida ajatella, että, että meidän täytyy yrittää pitää kaikki mukana. Ajatelkaa, tässä maassa on paljon ihmisiä, joiden työllä voidaan tuottaa vaikka vain 6 euroa tunnissa lisäarvoa. 8 euroa, 10 euroa. Jos me sanotaan, että näille ihmisille pitäisikin maksaa 12 euroa, niin se tarkoittaa sitä, että nämä ihmiset tipahtaa kerta kaikkiaan kokonaan kelkasta. On osa työkykyisiä, on vammaisia ja niin edespäin ja niin edespäin. Ja jos me tehdään heidän työllistymisestä älyttömän korkealla palkkatasolla mahdotonta, niin me tuomitaan heidät työttömyyteen. Ajatelkaa minkälainen kohtalo. Pääministeri Sanna Marin tai, tai muut poliitikot lupaa yhtäkkiä vaaleissa, että me nostetaan näitä minimipalkkoja tänne tai tonne. Ja se tarkoittaa lopulta sitä, että kaikista ne vähäosaisimmat, heikommin toimeen tulevat Suomen yhteiskunnan, suomalaisen yhteiskunnan jäsenet tippuu auttamatta pois tästä kelkasta, eikä heille ole enää minkäänlaista valoa tunnelin päässä. Paljon paljon parempi vaihtoehto on se, että meillä on järkevä sosiaaliturvajärjestelmä, palkitseva tuota, työn verotus, eli työn verotusta täytyy saada alaspäin, ja, ja dynaaminen sosiaaliturvajärjestelmä niin, että aina kannattaa tehdä. Lisätuntiduunia. Et se on jokaiselle aina kannattavaa ja työnantajilla pitää olla mahdollisimman pieni työllistämisriski, jotta myös nämä ihmiset, jotka on tähän asti ollut jonkinlaisten handicappien takia ulkona työelämästä, heitä on mahdollista työllistää pienellä riskillä, jotta hekin pääsee osaksi tätä yhteiskuntaa, eikä vaan makaamaan kotona tämmöisen niin toive, sosiaalidemokraattisen toiveajattelun rampauttaminen. Ei se sillä tavalla voi toimia. Mutta alleviivaan vielä. Poliitikot ei saa sotkeutua palkkamarkkinoihin ja jokainen poliitikko, joka kertoo äänestäjille, että mikä oikea palkkataso mahtaa olla, niin hän ei ansaitse olla eduskunnassa päättämässä Suomen laajasta. Näin yksinkertaista se on. Tämän pidemmittä puheitta palataan ensi kerralla asiaan. Se on moro.